omattu Son Amy 97:lle. Son Amy. Äiti. Son Amy, nyt herää. Okei. Mä en jaksa. Koulusi alkaa. Äiti. Mitä nyt, Shadow? Sitä, että... Mihin Son Amy meni? Keittiö. Okei, moi äiti. Voi näitä lapsia. Shadow. Son Amy, jee. No nyt se alkaa koulu. Ysiltä. Munkin. Mennäänkö samaan matkaan? Tietty. Okei, mä menen jo. Shadow, odota! Ja. Hops. Äitille piti antaa halit. Mihin äiti häippäs? Mä oon täällä. Moikka äiti. Mä lähden kouluun. Nää myös. Moi äiti. Nähdään kullet. Eli siis tämä oli omattu vidi Son Amy 97:lle. Ja käytin meidän molempien nimiä. Ja tämä Petsi tässä oli vaan niiden äiti. Ja mä olin se toinen niistä. Ja niin. Toivottavasti Son Amy 97 pitää tästä videosta ja niin. Oot mulle niin rakas. Pesu. Kiitos kun katsoitte ja tykätkää ja kommentoikaa ja kertokaa seuraavassa mitä videoita mä tehdä. Moikka!